Aamen. Saatte istua. Olkaa hyvä. Me elämme nyt uuden vuoden aattoa, joka on varmasti tullut ilmi tämän tilaisuuden alusta alkaen. Ehkäpä tänä iltana vuoden vaihtuessa tai sitten huomenna uuden vuoden ensimmäisenä päivänä teet lupauksia. En tiedä kuinka monella teillä on sellainen tapa, että uuden vuoden lupauksia tehdään. Ehkä lupauksia siitä, miten elät jatkossa paremmin, luovut huonoista tavoistasi, olet enemmän läsnä läheistesi elämässä, kuntoilet ja liikut enemmän, muutat ruokavaliotasi, käyt nukkumaan ajoissa, et menetä malttiasi ja niin edelleen. Nyt jos ajattelitte, että nämä oli minun lupauksia, niin ei pidä paikkansa. Useinhan nimittäin sanotaan, että ne uuden vuoden lupaukset unohtuvat ja kerrotaan ainakin tarinaa, että kuntosalikortteja ostetaan vuoden alussa huikea määrä ja sitten tammikuun loppupuolella kävijämäärät jälleen laskevat ja, se alkuinnostus lupauksien pitämisessä se unohtuu. Ehkä tuo on vaan sellainen klisee. Uskon, että monet muutkin kuin minä olemme oppineet tuntemaan <coughs> omaa itseämme. Ainakin itselläni oma tuollainen itsetuntemus ja elämän kokemus on tehnyt minusta aika tavalla sopivan realistisen ja joskus jopa hieman kyynisen sitä omaa heikkoa itsekuria kohtaan. Siinäkin olisi hyvä lupaus, että pitäisin itsekurista kiinni. Mutta kun se on niin tavattoman vaikeaa. On ehkä joitakin asioita, joissa se itsekuri toimii, mutta on myös valtava määrä asioita, että se itsekuri ei toimi. Vaikkapa siinä, että kun niitä jouluisia konvehteja on vieläkin siellä kotona, niin hyvä teko on antaa itselleen, vaikkei yhtään makea enää tarvitsisi lisää, että jonkunhan ne on syötävä sieltä pois vuosien varrella, siis minulle ainakin on paljastunut se tosiasia, että monet itselleni ja ikävä kyllä myös monet muille antamani lupaukset ovat jääneet täyttymättä. Toki viisautta on myöskin se, että aina julkista niitä lupauksia, että pitää ne vain itsellään, niin ehkä se häpeä ja nolous siitä, että ne jäävät pitämättä, ovat pienempiä. Toisaalta tiedän, että jotkut taas saavat voimaa siihen itsekuriin, kun he julistavat vaikka täältä saarna tuolista, että tulevana vuonna minä liikun enemmän. Ja sitten täällä on monta ihmistä, jotka aikaa jo kysyvät, että oletko pitänyt lupauksesi. Toimivat siis tuollaisena inhimillisenä omatuntona, että itsekuri pysyisi. Minunkin mielessäni siitä huolimatta, että olen oppinut sen, että lupaukset eivät meinaa pysyä, on kuitenkin aina vuoden vaihtuessa jonkinlainen häivähdys siitä, että alkanut vuosi olisi vähän parempi kuin edellinen. Tietenkin jos sulla oli elämän vuosi 2023, niin ehkä et uskalla näin ajatella, mutta minä kannustan. Ihan niin kuin minulla on sellainen pienen pieni toive, että Jumala, anna tulevan vuoden olla parempi. Sitä kannattaa pyytää Jumalalta ja siihen kannattaa myöskin uskoa, että Jumala kuulee meidän toiveemme. Myös siltä osin toivoisin, että tuleva vuosi on hieman parempi, että pystyisin pitämään kaikki lupaukset, jotka annan itselleni tai lähimmäisilleni. Kun tuo Itselleen annettujen lupausten pitäminen on vaikeaa. Se on myös ihmissuhteissamme, puheissamme ja teoissamme välillä todella vaikeaa. Meidän kielemme on niin kovin kerkeä lupaamaan asioita, ja usein yhtä pian lupauksemme unohdamme. Ehkä ne pitämättä jääneet lupaukset silloin tällöin palaavat meitä kiusaamaan ja toisinaan jopa saavat meidät ryhdistäytymään ja täyttämään lupauksemme. Erässä seurakunnassa, jossa menneinä vuosina palvelin, oli sellaiset hyvin hankalat rappuset sivuovesta, kun mentiin sisään. Niin jyrkät rappuset siitä seurakunnan toimiston ohi ja sinne alakertaan. Ja jostain syystä, kun tuo temppeli oli rakennettu aikanaan, niin siihen ei ollut laitettu kaide. Ja sitten jonain päivänä kysyin kollegaltani seurakunnan johtajalta, että eikö tuohon olisi järkevä laittaa kaiteet. Ja tuo kollegani vastasi minulle, niin, ne on jo muutama vuosi sitten siihen luvattu. Ja minä ajattelin, että ehkä kannattaisi lupajalle mainita jotain asiasta, mutta tuo kollegani sanoi, että hän on tottunut siihen, että yhdet puheet ja ne riittää. Ja pian tuon jälkeen. Ilman että minä olin vihjannut, eikä hän ollut vihjannut, kun me tulimme yhtenä arkiaamuna tuonne toimistoon, niin upea, kiiltävä, ruostumattomasta raudasta tehty kaide oli ilmestynyt. Eikä siihen mennyt siis kuin vähän vajaa kymmenen vuotta, mutta lupaus tuli pidettyä. Näissä kevyiden lupausten hetkissä olisi hyvä muistaa vanhan testamentin saarnajan ohje, Sarna ja 5 ja 4, siinä sanotaan, on parempi olla lupaamatta kuin luvata jättää lupaus täyttämättä. Lupaukset pettäessämme, me nimittäin pahoitamme lupauksen saajan mielen ja usein myöskin toisinpäin. Kun sinä olet luvannut, etkä pidä, se myös sattuu sinuun. Ja olette varmaan kokeneet myöskin niitä hetkiä, jolloin olette loukkaantuneet siihen, että joku on teille luvannut eikä ole pitänyt sitä lupausta. Mutta koskaan Jumalan palvelus, niin mennään nyt sinne raamattuun, ei vain tuon ja viisauden kautta, vaan haluan muistuttaa jotain siitä, miten Jumala pitää lupaukset. Jumala on liittojen Jumala. Hän teki liiton. Ja, ja anteeksi, hän antoi lupauksen jo Noalle aikanaan, että vedenpaisumuksen ä, kokemus jää ainutkertaiseksi. Mutta varsinaisesti tuollainen liitto syntyi Aabramin kanssa. Siitä voimme lukea ensimmäistä Mooseksen kirjeestä luvusta 17 ja luen peräti seitsemän jaetta. Ja ihan sen takia, että ymmärtäisimme, minkälainen Jumala lupauksissaan on. Kun Abraham oli 99 vuoden ikäinen, Herra ilmestyi hänelle ja sanoi, Minä olen Jumala kaikkivaltias. Vailla koko sydämestäsi minun tahtoni mukaisesti, niin minä otan sinut liittoon kanssasi, kanssani ja teen suureksi sinun jälkeläistesi määrän. Abraham heittäytyi kasvoilleen ja Jumala sanoi hänelle, tällainen on liitto, johon minä sinut otan. Sinusta on tuleva monien kansojen kantajissa, älkö siis nimesi enää olko Abraham, vaan olkoon se Abraham, koska minä teen sinusta kansojen paljouden isän. Minä annan sinulle paljon jälkeläisiä ja sinusta on polveutuva kansakuntia ja kuninkaita. Minä pidän voimassa liiton sinun ja myös sinun jälkeläistesi kanssa ikuisen liiton sukupolvesta toiseen. Ja minä olen oleva sinun Jumalasi ja sinun jälkeläistesi Jumala. Siinä syntyi liitto. Siinä syntyi jotakin sellaista, jonka Jumala ojensi. Ikään kuin ojensi käden ja sanoi Abrahamille, jota myöhemmin kutsuttiin Abrahamiksi Jumalan lupauksen mukaan. Oletko valmis liittoon minun kanssani? Ja alkoi tuo liitto, joka jatkui läpi vanhan testamentin. Me muistamme myös, miten Jumalan lupauksia on täynnä koko vanha testamentti. Mutta siellä on myös monta, monta tarinaa, jossa Jumalan kansa tai yksittäiset ihmiset eivät kyenneet tuota liittoa pitämään. Mutta Jumala piti liittonsa voimassa. Jumalan lupaukset olivat siitä huolimatta voimassa. Moosekselle Jumala antoi lupauksen, ettei hän hylkää omaa kansansa, kun he lähtivät Egyptistä kohden heille luvattua maata. Ja kun me luemme, mitä tuon 40 vuoden aikana tapahtui, niin kansa pettyi. Kansa koki, että Jumalan lupaukset eivät olleet voimassa. He unohtivat sen, vaikka Mooses kerta kerran jälkeen muistutti, että Jumala pitää liittonsa. Jumala on uskollinen ja hyvä. Ja kun kansa vihdoin pääsi perille luvattuun maahan, vaikka Mooses sitä ei koskaan itse saavuttanut, niin Joosuan kirjassa, hänen seuraajansa kirjassa, siis Mooseksen seuraajan kirjassa todetaan luvussa 21 ja jakeessa 45, niistä lupauksista, jotka Herra oli Israelin antanut, ei yksikään jäänyt täyttymättä. Kaikki lupaukset kävivät toteen. Eikö tämä ala olla jo aika selvää, että on olemassa Jumala, joka pitää lupauksensa? Hän piti lupauksensa Israelin kohdalla, mutta nyt on hyvä muistuttaa sinua ja itseäni, että hän teki myöskin liiton meidän kanssamme pojassaan Jeesuksessa Kristuksessa. Hän solmi liiton meidän kanssamme. Tuon liiton, jonka osapuoleksi me pääsemme uskon kautta. Uskomalla Jeesuksen sovittaneen syntimme, uskomalla siihen, että Jumala uhrasi oman poikansa sijaiskärsijänä meidän syntiemme tähden. Ja tuo liitto, se vahvistetaan tunnustamalla, että Jeesus Kristus on minun Herrani ja suostuessamme elämään hänen opetuslapsinaan. Ja nyt sanon sinulle varoituksen sanan. Vaikka koko kevään tulet käymään uskollisesti ja tunnollisesti opetusapseuspolussa, niin sinä et aina kykene pitämään lupaustasi Jumalalle. Vaikka olet sanonut sen, että tahdon seurata sinua, vaikka olet kuuliaisuudesta ottanut kasteen, vaikka elät Jumalan yhteydessä, vaikka elät seurakunnan keskellä, niin silti me ihmisinä epäonnistumme. Ja tulee niitä hetkiä, niin kuin Israelin kansan kohdalla, että me, me emme kykene pitämään sitä, mitä Jumala meiltä haluaa. Mutta nyt myös lohdutuksen sana. Jumalan. Jumalan liitto pitää. Hän ei päästä sinusta irti, vaan sen jälkeenkin, kun olet ollut uskoton hänelle, sen jälkeenkin, kun et ole kyennyt pitämään lupauksiasi, Jumalan käsi on edelleen ojennettua sinua kohden, koska hänen liittonsa pysyy. Kyse on vain siitä, pysytkö sinä hänessä. Ja kun me elämme hänen opetuslapsinaan, Tunnustain hänet Jeesuksemme, Jeesuksemme, Jeesuksen herraksemme. Niin silloin kaikki lupaukset, jotka Jumala on antanut, ovat voimassa myös meidän elämässämme. Paavali sanoi, voimme silloin todeta, hän sanoi ensimmäisessä kirjeessä luvussa 5, jakeessa 23 ja 24. Itse rauhan Jumala pyhittäköön teidät kokonaan ja varjelkoon koko olemuksenne, teidän henkenne ja sielunne ja ruumiinne niin, että olette nuhteettomat Herramme Jeesuksen Kristuksen tullessa. Hän, joka teitä kutsuu, on uskollinen ja pitää lupauksensa. Tässä ei sanota, että te kykenette pitämään asianne, vaan pyydetään, että Jumala pyhittäisi meidät ja Hän varjelisi meidän olemuksen, meidän henkemme, meidän sielumme ja meidän ruumiimme niin, että me olisimme nuhteettomia. Hän, joka on meidät kutsunut liittoon, Hän on uskollinen ja pitää lupauksensa. Raamattu on siis täynnä suuria lupauksia. Ja tämä saarna venyisi tolkuttoman pitkäksi, jos me kaikki lupaukset kävisimme läpi, niin vanhasta testamentista kuin uudesta testamentista. Mutta se mitä haluan sinulle sanoa on se, että Jumalan lupaukset, jotka Jumalan sanassa ilmoitetaan, ovat voimassa. Ja hän pitää oman liittonsa silloinkin, kun me emme kykene omia lupauksimme pitämään. Me saamme luottaa, että kääntymällä hänen puoleensa, hänen lupauksensa ovat voimassa elämässämme. Joten näin vuoden vaihteessa ei siis kannata luvata liikaa itselleen, ei kannata luvata liikaa lähimmäisille. Ja on hyvä muistaa, että emme kykene myöskään kaikkia lupauksemme pitämään Jumalalle. Mutta Jumalan lupaukset meitä kohtaan ovat voimassa. Matteuksen evankeliumissa 24. luku 35 Jeesus itse sanoo, taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani ei katoa. Ja Paavali kirjoittaa toisessa Timonteuskirjeessä luvussa 2 jakeessa 13, jos olemme uskottomia, hän pysyy silti uskollisena, sillä omaa olemustaan hän ei voi kieltää. Ja vielä yksi lupaus, vaikkapa tämän kuohuvan maailman keskellä sopiva lupaus Jeesuksen sanoin, kun hän Johanneksen evankeliumin 14. luvussa ja kesä 27 tuossa jäähyväispuheessaan opetusapsille sanoo, ja hän sanoo tänään sen sinulle ja minulle, minä jätän teille rauhan, oman rauhani minä annan teille, en sellaista, jonka maailma antaa, olkaa rohkeat, älkää vaipuko epätoivoon. Näitä lupauksia Jumalan sana on täynnä. Ja Jumala pitää liittonsa. Jumala on uskollinen. Hänen lupauksensa ovat voimassa. Ja rukoillaan niin kuin tässä Paavali sanoi, että jos me olemme uskottomia, että me muistaisimme, hän pysyy uskollisena, koska hänen olemuksensa on yksinkertaisesti se, että hän rakastaa sinua ja minua niin paljon. Ja on mahtavaa, että sinä olet päässyt tuohon liittoon. Ja jos täällä on joku, joka ei ole tuollaista liittoa Jumalan kanssa solminut, liittoa, joka tulee todeksi uskossa Jeesukseen Kristukseen, niin voit nyt, kun me rukoilemme tuon liiton solmia, tunnustamalla syntisi ja tunnustamalla Jeesuksen Kristuksen Herraksemme. Olen tässä kovasti yrittänyt katsella, että onko muet Namrud paikalla. On, hyvä. Pyysin nimittäin Moedia tulemaan tähän rukoilemaan. Ja, ja rukoilemme tässä yhdessä myös sinun asioittesi puolesta. Rukoilemme tulevalle vuodelle kaikkea sitä hyvää, mitä Jumala tahtoo antaa varjelusta. Ja me rukoilemme myös sitä, että me pystyisimme pitämään entistä paremmin Jumalan pyhän Hengen avulla ne lupaukset, joita Jumala on myöskin meille esittänyt toiveena. Että me olisimme kuuliaisia, että me seuraisimme häntä, että me pysyisimme hänessä. Se, että me myöskin saamme aina tunnustaa syntimme ja kääntyä hänen puoleensa. Tänne oli myöskin jätetty melkoinen nippu jälleen esirukousaiheita. Oli siellä joku kiitosaihekin. Siellä oli sairauksien puolesta. Siellä on. On lähimmäisten puolesta, siellä on ihan sellaisten elämään liittyvien asioiden puolesta, oli työttömyyttä ja on asunnon tarvetta ja, ja muuta ja paljon sairauksia. Ja, ja me annamme nuo rukousaiheet aina meille, meidän rukoustiimille, joka niiden puolesta rukoilee vielä jälkikäteen. Mutta ne on huomioitu ja myös sinun rukousaiheesi on huomioitu. Miel, olepa hyvä. Joo, kiitos.